Tervetuloa Merikeskus Vellamoon ja täällä on menossa Ship Startup-festivaalin rakennus tällä hetkellä. Me ollaan East Coast Event Showilla saatu olla Ship Startup-festivaalin kumppaneita 3. vuotta ja Ship Startup-festivaali järjestetään 10. kertaa. Me vastataan Ship Startup-festivaalista kokonaisvaltaisesti teknisestä tuotannosta ja tuotetaan tapahtumatekniikka, stage-managerointipalvelut ja ollaan myös oltu vahvasti tuotannon konsulttina ja sparrailijana koko tuotantoprosessin ajan. Tähän venehalliin päädyttiin tekemään tänä vuonna tällainen vähän erikoisempi lavaratkaisu ja me lähdettiin rakentaa tänne itse asiassa laituria, koska tämähän on tosiaan tää halli täynnä veneitä. Jotenkin ajateltiin, että tätä tematiikkaa ja Shipin teemaa voitaisiin hyödyntää. Mun mielestä on tosi hienoa, että me saadaan olla mukana toteuttamassa XAMKin ja Shipin kumppanina Ship Startup-festivaalia. Tämä on tosi hieno tapahtuma ja me nähdään, että yrittäjyyden edistäminen kaikissa muodoissa on tosi tärkeää ja halutaan vaalia sitä meidän omassa yritystoiminnassa. Ja on hienoa, että voidaan tällä tavalla olla mukana tässä ja jeesata Shipin tuotantotiimiä myös toteuttamaan mahdollisimman hyvä ja laadukas tapahtuma.